Moi taas. Ja nyt teen videon, tän on niinku onnitteluvideon tolle randomille. Ja joo. Eli siis tälle henkilölle, muistatte varmaan tämän päivästä videosta, mutta joo. Mä laitoin sille, että mä kuvaan. Ja joo. Ei vielä laittanut mitään. Mä oon niin kiltti ihminen, että siis että hihihi. Eli tää on siis onnitteluvideo, kun se sai 20 levun. Eli se oli tämänpäiväisessä videossa vielä 19 levun, mutta kumminkin. Mä oon niin kiltti ihminen, että mä ostan sille nyt toikan. Joo, tai no mä ostan sen toikan itse asiassa tyhjäksi. Koska mä oon nyt niin kiltti ihminen. Noin. Random laitto, että OMG, GGG, moi YT ja tilatkaa Vivin kanavaa, kuten tänäänkin. Hihi. Kiitti random. Ja tai muuten tuun teidän uuniin. Vatsi vau. Nyt mä laitoin randomille, että ostin sun toikan tyhjäksi. Ja tällain. Voi jumpe, no niin nyt se tarkensi. Ja otetaan nyt, että se vastaa. Ja nyt mennään katsomaan, että onko se vastannut. Ei ole vastannut vielä. Mutta otetaan. Random laittoi nyt kiitos ja tämä vastaan sille. Laitoin sille ton emojin. Hihi. Mä tässä vaihoin just ton statuksen jotenkin tällaiseksi niin kuin vähän tavallisemmaksi. Hihi. Annetaan randomille nimu. Ole hyvä. Hihihi. Ja jos joku ei tiennyt, random on mun MSP Broteri bro. Että. Ja huomenna me kuvataan randomin kanssa yhteisvideo. Ja tälleen. Yhteisvideo. Mä suren, mä voin antaa randomille erkkaa, koska mulla on vaan 4 timua. Ja me tisteltiin se tällainen ihan eli siis visteltiin semmonen minipätkä. Mutta niinku sille visteltiin minipätkä, etten kuvannut, mutta mä taas kuvaan. Random on tosi sellainen, tosi kiva ja tosi hauska ja tosi energinen, että sieltä ei niinku ikinä lopu energia, jos esim. Juttelee mun kanssa tai jotain. Et se on niinku hyvä puoli siinä sitten. Sit sen randomin kaa voi hullutella. Siitä se varmaan sit laittaa ton nimenkin. Hihihi. Koska niinku molemmat ollaan ihan psaikkoja. Tällain. Tosi paljon onnea random 20-levusta. Ja joo. Ja huomenna sit se yhteisvideo sunkaan. Hihi. Ei voi se muuta varmaan olekaan. Moikka! Se Nasu on niin töpö.
Ja siis tää asu, mikä mulla on nyt päällä, niin se on randomin tekemä lookki. Ja random tekee ihan sika hienoja lookkeja.